Tervetuloa Radio Finlandian kuuntelijat taajuudelle 102,6 ja nettiin radiofinlandia.net sekä Finlandia TV:n katselijat katselemaan tätä ohjelmaa netti-tv:stä. Jarikko on pitkällä lounalla tänään vieraana Hannu Saarinen. Hannu, kiva tavata 40 vuoden jälkeen. Oikein mukava nähdä. Kiitos, kiitos samoin. Kiva, että tuossa yksi päivä törmättiin ja nyt ollaan sitten näin juhlavissa merkeissä. Niin. Sä oot tehnyt pitkän uran tuolla urheilupuolella ja urheilijana ja sen jälkeen myöskin valmentajana ja fysioterapeuttina ja sä oot tehnyt pitkän uran siellä. No joo, tietysti näin urheilukärpäsen puremana niin tuntuu näin jälkeenpäinkin todella niin kuin kivalta, että on saanut olla niin monessa asiassa mukana. Sä oot kuulunut aika kovaan kvartettiin. Sulla on ollut siellä kaksi Karttusta ja Hannu ja sitten vaihteliko neljäs mies sitten? Joo, kyllä meillä oli semmoinen pieni seura kuin Tainiokosken kisa, mutta meitä oli kuusi kaveria, jotka oltiin siinä meidän viestijoukkuessa vaihdellen 4x100, 4x400 metriä ja ihan hyvä menestys saatiin aikaiseksi, jopa yksi Suomen mestaruus 4x400 metrillä muistaakseni ja varmasti kuortaneella. Taisi olla 76 tai minä jotain. Olin paikalla. No niin, näin piti ollakin. minä olin samoissa kisoissa. Mikä sai pienen Hannun aikanaan Karjalan pojan innostumaan yleisurheilusta? No kyllä se varmaan kotoa lähti ja isän puolelta. Isä itse aikoinaan urheili ja nimenomaan näitä lyhyitä matkoja, koska pääsee nopeammin suihkuun, kun matka on lyhyt, niin se ehkä valikoitu senkin takia minulle sitten nämä lyhyet matkat. Mutta toki liikunta ja urheilu on sydäntä lähellä edelleenkin, mutta varsinainen oma laji oli sitten 100 ja 200 metriä. Niin, sä olit pikajuoksija, niin onko se siinä, että pikajuoksijan ei tarvitse kestävyyttä harjoitella ollenkaan, kun se on niin nopea matka, mutta mä luulen, että on aika valheellista tietoa. Joo, no kyllä se vähän siinä mielessä on, että kun se oli kuitenkin se 400 metrin juoksukin siinä, joka on äärimmäisen niin kuin raaka laji ja jossa tarvitaan kyllä kaikkia niin kuin fyysisen kunnon osa-alueita ja myöskin kestävyyttä. Että. Joo. Mutta tietysti ruumiin rakenne, kun on tämmöinen pönäkkä veli, niin ehkä sekin vähän ohjaa sitten sitä lajivalintaa. Että. Aivan. Teillä oli sitten yksi kirkas tähti siinä joukkueessa, Kastisen Ossi. Ossi oli tietysti meidän ykköstykki ja monta kertaa sanottiin, että hyvähän teidän on, kun teillä on se Ossi siellä, mutta kyllä se 4x100 ja 4x400 metriä tarvitsee myös kolme muuta kaveria. Että, ja oli semmoinenkin vuosi kilpailu SM-tasolla, että Ossilla oli joku pieni vamma, niin kyllä me otettiin pronssimitali ilman Ossiakin. Mutta kiistatta hän oli sen ajan niin kuin ja yhdessä Markku Kukkoahon kanssa, niin kyllä katsomot täytty, kun he ottivat 400 metrillä yhteen ja tavoiteltiin alle 46 sekunnin aikoja, joka tänä päivänä tietysti on jo vähän niin kuin tiukemmassa, että joo, kovia veljiä. Mutta sen jälkeen urheiluura, niin sä kuitenkin jatkoit urheiluurassa, sä oot terveystieteen maisteri, fysioterapeutti, mitä kaikkea sä olet siihen. Tietysti opinnot vei sitten koulun lehtoriksi. Minä olin Helsingin neljännes terveydenhuolto-oppilaitoksessa jumpparin puolelle kuntohoitajajaostossa lehtorina. Ja sitten vapaa-ajat meni sitten tämän urheilufysioterapian kehittämisessä ja sen kanssa. Ja oikeastaan se työ sitten vei niin paljon siitä ajasta, että oma kilpaurheilu sitten vähitellen hiipui. Ja tuli toinen rooli, eli tuli sitten valmennustyötä ja sitten tämä fysioterapeutin rooli siellä aina yleisurheilun maajoukkueessa asti. Että. Oliko silloin, kun sä itse urheilit, pidettiinkö lihasuolosta niin hyvää huolta kuin pidetään tänään? No sanotaanko näin, että ei ainakaan yhtään vähemmän, että kyllä se silloin jo niin kuin tiedostettiin ja meitä oli silloin semmoinen kuuden aktiivisen kaverin
joku oli hiihtopuolella, joku palloilupuolella, joku yleisurheilupuolella, niin me perustettiin tämmöinen Suomen urheilufysioterapeutit ry, ja sen myötä niin alettiin järjestää tämmöistä koulutusta ja näin, niin näille eri joukkueiden huoltajille ja ennen kaikkea sitten sinne fyssaripuolelle. Mutta kyllä lihaksistosta osattiin pitää huolta jo silloin 70-luvulla, että ei siinä mitään. Silloin pitää vielä palata vähän tuohon Karttusen Ossiin takaisin, niin Ossihan oli ensin sprinteri, hän kyllä. oli puhdas sprinteri. Kyllä. 100 metrin, ehkä jopa 200 metriä. Kyllä. Sieltä matka sitten piteni 400, ja siellähän Ossin suurin yksittäissaavutus on 400 metrillä. No joo, ehkä... 71 Euroopan mestaruuskilpailuja. Joo, kyllä pojat nappas viesti pronssia 4x400 metriä, ja Ossi kolmas osuus, niin yksityisaika oli alle 45 sekunnin, että kyllä se oli vinhaa menoa. Plus että... ei pidä väheksyä hänen finaalissa. Ei, 45 ja 8, ja oliko se viides vai kuudes sija taisi olla. Olla Markku neljäs sija. Joo, että siinä ne oli... En ole varma nyt, mutta näin kuvittelin. Että, kyllä se harvinaista herkku, että kaksi Suomen poikaa on niin kuin EM-finaalissa, että kyllä se syy, miksi Ossi sitten 400 niin varmasti on se, että siellä alkoi niin kuin valmentajien ja lähinnä Tapani Ilkan mielessä hahmottua, että tässä olisi mitallisauma viestipuolassa ja niin Ossi lähti ja nyt näin jälkeenpäin ehkä voi sanoa, että ehkä oli vähän parempi tilikin, kun oli tämmöinen tiukka ottelu aina Markku Kukkoahon ja Ossin kyllä. kanssa, niin tämä kaksikko, niin kyllä sitten varmasti... Sitten siellä oli Stig Lönnqvist ja... Joo, sitten Ari Salin tai Markku Taskinen, 800 metrin juoksija, että he välillä vähän vaihtelivat. Ja, just, ja siinä oli se. Joo. Oliko Tapani Ilkka Ossin valmentaja? Kyllä. Eli joo. Hän taisi valmentaa ihan joka kundia. Kyllä se oli, me oltiin kaikki sitten, saatiin niin kuin Tapsan opesta sitten hyötyä. Siellä oli sprintereistä, aitureista sitten näihin 800 metrin juoksijoihin, Honkasen Jaskaa ja tämän tyyppisiä kavereita oli siinä Tapsan tallissa. Että. No okei, sulla urheiluura loppui ja sitten tuli nämä, jatkoit kuitenkin urheilun parissa fysioterapiaa ja huoltotoimia ja sä myöskin maajoukkueen mukana matkasit. Kyllä, aika paljonkin sain olla mukana tuota. Oli muutamat arvokisatkin, muun muassa yleisurheilun ensimmäiset maailmanmestaruuskisat Helsingissä 83, niin on ikimuistettavat. Ja kyllä se kohokohta tietysti oli, kun Tiina Lillakin viimeinen heitto tuli ja sillä se maailmanmestaruus upealla tuloksella sitten sinetöity, niin siinä oli niinku semmoista myöskin itsellä vähän semmoista onnistumisen tuntua, kun siinä oli pientä tämmöistä huollollista asiaa, en voi niistä puhua edelleenkään sen kummempaa, mutta todella niin kuin yksi kohokohta ehdottomasti. Aivan. Sä kävit leireillä ulkomailla. Kyllä. Sinun, tänään sen verran puhuttiin tuossa ennakkoon, että Los Pacos on sinulle tuttu paikka, eli sä oot täällä ollut ensimmäisellä ulkomaanleireillä. Joo, kyllä silloin yleisurheilijat ottivat tämän alueen ja Pacosin nimenomaan niin kuin leirikohteekseen. Paikkahan sinänsä oli kiva, mutta ongelma oli tietysti vähän se, että se urheilukenttä niin kuin sieltä puuttuu. Et meillä ei ollut oikein hyviä niitä olosuhteista verrattuna tähän päivään, mutta ei ollut kuitenkaan liukasta eikä lunta ja niin poispäin, että päästiin tekemään kovia hyviä harjoituksia. Et täältä se oikeastaan niin kuin alkoi täältä näiltä kulmilta. Onko Suomen yleisurheilulle pakollista se, että se on pakko vaan päästä lämpimmin olosuhteisiin, hyviin olosuhteisiin harjoittelemaan, että pystytään pärjäämään? No kyllä minä sanoisin, että kyllä se aika tärkeää on. Toki meillä on tällä hetkellä halliolosuhteet, jotka niin kuin monen yleisurheilulajin kohdalta mahdollistaa täyspainoisen harjoituksen myöskin kotona, mutta tähän liittyy aina kaikkea tämmöistä niin kuin henkistä ja muuta valmistautumista, niin kyllä se semmoinen miljööterapiakin, niin kyllä se vaan on niin kuin välttämätön minun mielestäni. Että. Me päästäänkin hyvään aiheeseen. Suomen yleisurheilu tänä päivänä. Vai onko Suomen yleisurheilun alamäki lähtenyt siihen? Alkoiko liian hepposilla tuloksilla saamaan liian hyviä tukia? Ei haluta enää harjoitella, tulee rahapeliin mukaan. No minä olen tietysti hiukan väärä ihminen tätä arvioimaan, mutta kyllä minun mielestä jossain vaiheessa niin kuin tilanne oli se, että liian helpolla, liian paljon.
ja itse pääasia, eli äärimmäisen kova harjoittelu taisi jäädä vähän niin kuin sivuraiteelle, mutta kyllä tiedän myöskin sen, että kyllä tänä päivänäkin ja nykyajan yleisurheilija, kunhan tavoite on asetettu riittävän korkealle, niin kyllä siellä työtä tehdään. Mutta meillä on valitettavan nyt kapea tämä yleisurheilun tila. Onko Suomessa valmennustieto tällä hetkellä kohdallaan? No sanotaanko näin, että hyvin, hyvin monen lajin osalta. Et meillä on tietysti meidän perinteinen laji keihääheitto, niin se tietämyshän on maailman huippua. Ja siitä oli viime arvokisoissa kyllä kovat näytöt. Mutta valitettavasti ei ollut suomalaiset nämä heittäjät. Toki kaikki kunnia Terolle ja Antille, jotka on meidän yleisurheilun pitäneet nyt pystyssä viime vuodet, että ei siinä mitään, mutta toki ei pidä niin kuin jättää käyttämättä ulkomaalaista tietoa ja taitoa, jos sitä on niin kuin tarjolla, että pitää ehdottomasti käyttää. Kun puhutaan aina se, että Suomella on niin vähän asukaslukua ja mennään näihin, mutta jos ajatellaan viime kisojen parasta mitallimaata, niin ei siellä monta asukasta enemmän ole kuin meillä ja silti ne pärjää. Niin, onko se mennyt liian taloudelliseksi ja liian niin kuin talousajattelijaksi ja bisnesajattelemiseksi tuo urheilu, kun se, että siellä tehtäisiin sitä raakaa vanhaa työtä, juostaan, harjoitellaan. Eihän se juokseminen, 10 tonnin juoksijakaan voita pelkällä juoksemalla. Pitää siellä olla tahto ja halu. Kyllä, se on ihan selvä. Kyllä kaiken A ja O on niin kuin tahto, se motivoituminen siihen tekemiseen. Mutta voi olla, että meillä Suomessa on äärimmäisen laaja tämä lajikirjo, mitä harrastetaan. Meillä on niin kuin aivan kaikkea mahdollista ja kun meitä kuitenkin lahjakkaita urheilijoita ei niin kuin riitä joka lajiin, niin se tuo tietysti vähän sitten semmoista käppiä tiettyihin lajiin ja yleisurheilu varmasti on ollut yksi vähän niin kuin kärsiä. Esimerkiksi, mutta sitten kun ajatellaan näitä uusia lajeja, lumilautailu ja YM, niin meillähän on valtava hyviä ihan maailmanluokan. Eilenkin taisi tulla maailmankapin kakkossia Rukajärvelle ja niin poispäin. Me tehdään niinku kaikkea, mutta olisiko sitten nämä muut niinku vastaavan kokoiset maat, että siellä resurssit, jos ovat pienemmät, niin siellä keskitytään vain tiettyihin lajeihin ja siihen satsataan sitten. Niin, meillä on perinteiset lajit häviämässä ja tullut uudet lajit, lumilautailut, tällaiset, eli näillä lähdetään menee eteenpäin. Joo. Mutta sä oot Etelä-Karjalan miehiä, niin sä tiedät hyvin, että sieltä on niin kova tyttö tulossa tällä hetkellä. Kyllä Alisa on äärimmäisen kova lahjakkuus ja on ilo katsoa sitä askeleen keveyttä, mitä hänellä on. Ja tuossa muistan syksyllä oli semmoinen X-Run-tapahtuma siinä ihan minun kotinurkilla, niin se oli muistaakseni 21 kilometrin kilpailu. Ja siinä oli sitten kaikki sarjat juoksivat niin kuin samassa lähdössä ja siellä oli vielä tämmöinen yksi venäläinen kaveri johti noin 45 sekunnilla sitä kokonaiskilpailua, mutta niin vaan metriä, niin Elisa imi sen eron kiinni ja ei muuta kuin vilkku päälle ja ohi ja pikkasen näki Venäjän pojan kasvoista, että vähän harmitti, että tämmöinen pikkutyttö. Joo, kyllä on todella mut lahjakas ja hänelläkin on, Elisallakin on hyvin monipuolinen tämä tausta. Hän pelaa jääkiekkoa, hänellä on monta eri lajia ja kyllä se varmasti se semmoinen monipuolinen harjoittelu nuorena on äärimmäisen niin kuin tärkeä ja hyödyllinen ja suojaa myöskin sitten näin vanhan ammattini kannalta ajatellen, niin suojaa myöskin vammautumisilta sitä aika hyvin. Onko nämä lajivalmentajat mennyt, kun on jääkiekko jalkapallona, niin meneekö he liian mustasukkaisiksi liian nuorena jo tänä päivänä lajille, että jos sä pelaat jääkiekkoa, niin sä et voi pelaa jalkapalloa. Ja lyödäänkö nuorelle 13-14-vuotiaana liian isot rajat siihen, mitä hän saa harrastaa? No joo, se tietysti riippuu vähän valmentajasta, mutta kyllä minulla on omakohtaisia kokemuksia omista pojista, että siellä oli molemmilla pojilla ne päälaji on jalkapallo. Mutta sitten siellä oli mukana myöskin salibändi ja kyllä se niinku annettiin ymmärtää, että kyllä se laji täytyy nyt niinku valita. Että siellä ei kerta kaikkiaan,
Ikä oli silloin, juuri tämä sinun 13, mainitsemasi 13 vuotta. Menitkö valmentajan luokse ja kysyit miksi? En minä puuttunut siihen, vaan annoin poikien tehdä tietysti omat valintansa. Mutta vähän ihmetteli, minustakin se on sääli, että kyllä siinä olisi molemmat palvelu niin kuin toisiaan. Ja me muistetaan takavuosilta niin kova jätkä kuin Timo Nummeli. Hän on ollut samana vuonna vuoden jääkiekkoilija ja vuoden jalkapalloilija. Eikä kumpikaan laji kärsi. Joo. No ehkä ne ajat kuitenkin sitten jo tuolla tasolla alkaa olla ohi. En usko, että tämmöisiä kahden lajin Suomen mestareita kovin paljon enää tulee. Että kyllä se erikoistuminen on. Kiitoksia oikein paljon. No niin. Kiitos. Niin mutta kyllähän Timo Nummelin sit oma poikansa Petterikin, kyllä hänkin sitten sai isän niin kuin kehotuksesta varmaan ja kannustuksesta niin pelas molempia lajeja, että mutta kyllä minun mielestä ehdottomasti se erikoistuminen alkaa liian aikaisin monessa lajissa. Minä vielä tuohon yleisurheiluun takaisin, niin minun käsittääkseni silloin, kun me oltiin pikkupoikia ja oltiin siellä yleisurheilukentillä, niin silloin oli piirikunnallisia kilpailuja joka viikko jossain. Kyllä. Ne on kadonnut. Joo, no ei ne ehkä tyystin ole kadonnut, mutta kyllä ne hyvin harvinaista herkkua on, että kyllä minä siinä oman kulmakunnan kilpailuja seurannut, niin on se aika paljon niin kuin pienempää se tarjonta, että syytä en tiedä, vaikka kyllä noissa urheilukouluissa kuitenkin esimerkiksi meidän nurkilla niin Imatra-urheilijoissa, Lappeenrannan urheilumiehissä on kymmeniä ja kymmeniä nuoria mukana siinä urheilukoulutoiminnassa, ja et kyllä siellä sitä massaa siellä takana on, mutta miten sitten se seuraava steppi osataan järkevästi ottaa ja viedä niitä nuoria eteenpäin, niin se on sitten se kysymys. Ja jos vielä tuohon sanoo, niin tämä valmentajapuolihan meillä on ollut aina tyypillisesti sellainen, että niiden huippujen kanssa on meillä aina kaikkein viisain. Ja sitten siellä nuorten kanssa, kun pitäisi luoda sitä pohjaa, niin siellä on se joku esimerkiksi vanhempi, joka on käynyt ihan peruskurssin valmennuksesta, jos sitäkään. Kaikki kunnia heille, että he ovat mukana, mutta kyllä minun mielestä ja noissa suurissa urheilumaissa, niin siellä nuorissa, siellä kun alkaa valikoitumista tulla, niin siellä on suuri osaaminen, siellä on huippuvalmentajat. Ja tässä minun mielestä meillä on myöskin niin vielä selkeästi kehittymisen paikka monessa lajissa. Jos me ajatellaan Suomen vanhoja hyviä lajeja, keihäs on aina pysynyt, pitkän matkan juoksu hävinnyt tyysti, mikä oli aikanaan Suomen vahva laji. Mä varmaan kysyin täällä, ollaan kysytty tässä joskus aikaisemminkin, että kuka olisi voittanut, vanhin kuka olisi voittanut ennätyksellään tänä vuonna Kalevan kisoissa matka, oli Paavo Nurmi 1924 niin ennätyksellä, eikä ollut tällaiset radat. Niin taisi olla, että olisi jopa kolme matkaa voittanut. Joo. Niin, kyllä. No varmaan sillä tahdolla olisi niin voittanut. Yhdellä oli yksi pikkusen, joo, pikkusen, kyllä, mikä kyllä olisi jäänyt. Mutta hän olisi vielä mennyt samaan nurmimaisesti niin kuin olympialaista. Hän olisi voittanut 5 tonnia ja 1 500 samana päivänä. Niin mihin se on kadonnut? Jossahan mättää huomattavasti joo sen. Meidän vanha vahva ase kestävyysjuoksu, joka oli silloin Väätäisen, Virenin ja Vainion ja Alaleppilammen ja Jouko Kuha oli aikaisempi, Tapani Kantanen mitalimies, niin tämä on se, niin kuin se surullinen asia kyllä, että tietysti ihan semmoista tyhjentävää vastausta ei minulla ole siihen, mutta kyllä minä niin kuin väittäisin, että kyllä se on siitä kuitenkin siitä kovan perustyön tekemisestä niin kuin kiinni ehdottomasti, että kyllä minä vähän liian helpolla ollaan nyt, niin kuin tämä nykyajan elämä on vissiin sitten, en osaa sanoa, mutta sääli on. Onhan meillä toki nyt viime vuosilta kuitenkin muutama hyvä esimerkki. Meillä on Keskisalon Jukka, Euroopan mestarista. Meillä on Rune Holmeen, oli vähän aikaa sitten, kun maratoni Euroopan mestarista. Janne. Rune poika, kyllä, anteeksi. Joo. Hyvä täsmennys. Ja äitikin oli Euroopan mestari Holmeen. Täytyy sanoa, että Niina, se Jannen maraton bronssi, niin se oli ehkä suurimpia. No kyllä Jukka Keskisalon 3 tonnin esteinen bronssikin oli aika. Muistan, kun katsoin Jukka Keskisalon juoksua, niin asiantuntijana siellä katsoin, että mitä?
tekee tuolla viimeisen. Ja. Menisi nyt lähemmäksi. Ja. Suunnilleen 2 500 kilometriä haukuin häntä, että kun hän ei tuolta pääsi ikinä pois. Ja niin hän tuli vaan sieltä. Kyllä se oli hieno katsoa. Että on meillä niin kuitenkin suhteellisen lähellä on tämmöisiä onnistumisia, mutta kyllä meillä hirmu ohut on tämä taso. Ja nyt tämä just tämä Alisa on tämmöinen valopilkku ja näin, mutta tuota... Ja siellä on muitakin tulossa. On käsittääkseni on toki, tulossa. Ja meillä on Sandra Erikssonia ja tämmöisiä todella kovia juoksijoita. Mutta meillä ei ole sitä semmoista paloa siihen kestävyysjuoksuun nyt tällä hetkellä olemassa, kuin mitä se oli silloin 70-luvun, 80-luvun kohdalla. Onko kestävyysjuoksu liikaa vaativa laji tämän päivän nuorelle, että se lähtee sitä harrastamaan? No kyllä, minä melkein väitän, että näin se on. Niin, mennään vähän niin kuin rimman tyyliin. Mukavampi olla kotona, pelaa tietokonepeliä, ja kun lähtee kentällä reenaamaan. Joo, ja kyllä se näin on. Ja nyt kun kuuntelee näiden esimerkiksi näiden lumilautailijoiden haastatteluja, niin nehän menee pitää sinne hauskaa. Ne menee pitää niin kuin hauskaa, ei ne jännitä. Mutta ne on äärimmäisen taitavia. Tämä on sitä nykyajan Ei, vaikka ne pitää hauskaa, ei ne harjoittelematta sitä taitoa ole saanut. Ne joutuu äärettömän määrän tekemään treenejä päivässä. Me just sanoin, että ne on äärimmäisen niin kuin taitavia. Ne on aamusta iltaa siellä painavat monia tunteja per päivä. Että ei se ilma toistoja, niin ei se tule tuokaan onnistuminen. Mutta varmaan tämä nykyajan nuori sukupolvi on, niinku, heillä on hiukan erilaiset nämä ajatukset ja mieltymykset sitten, että siitä varmaan johtuu. Mutta yksi on varmaan, mistä aina vähennetään, on myös koululiikunta. Se on surullinen asia. Et se on kyllä niin sanottu väärää säästämistä. Et pitää säästää, mutta minun mielestä on myös kiinni väärää säästämistä. En moiti opettajia, mutta minulla on sellainen tunne, että kun on liikuntatunti, ne heittää palloja ja viheltää pilliin. Silloin kun me oltiin pieniä, niin meillä oli liikuntatunti. Siis meillä oli voimistelua. Me kiipeltiin köysissä ja hypättiin telineellä. Ja voimisteluhan on kaiken urheilun A ja O. Kyllä. Kyllähän tämä tietysti, tämä on yleisesti tämä, mutta kyllä minä väitän, että meillä on Suomessa erittäin ammattitaitoisia hyviä liikunnanopettajia, jotka ovat tätä vanhan koulukunnan, että siellä on rekkivoimistelu ja siellä on nämä tietyt jutut, mitkä niin kuin vaaditaan, mutta kyllähän sitä oikotietä käytetään paljon. Että eikä tunteja ole enää. Ei ole. Se on tunti viikossa, niin se on siinä. Joo, ja aika monta kertaa siinä tapahtuu silleen, että opettaja kysyy, että mitä tehdään. No pelataan sitä. No sit pelataan ja se on siinä, mutta Eli siinäkin mennään, missä rima on matali. Kyllä. Menepä kysymään jonkun 70-luvun, 60-luvun valmentaja, menikö se kysyy urheilijalta, mitä tehdään. Ei, kyllähän sanoi, mitä teet. Joo. Se oli ihan varma juttu. Kyllä. Näin se on. Mitä silloin, nyt Vako kysyy, kun sulla oli silloin ne valmennusohjelmat päällä, niin kuinka pitkään teillä oli tiedossa, kuinka usein tuli uusi ohjelma? Mennäänkö viikon sykkeillä? No, meillä oli aika tyypilliset semmoisia 3 viikon periodeja, että oli niin kuin, sitä rytmitettiin sitä ohjelmaa, riippuen tietysti vähän, että oliko semmoinen kilpailuun valmistava kausi vai peruskuntakausi vai kilpailukausi, että se vähän niin kuin vaihteli, mutta aika usein siinä oli tämän tyyppinen rytmitys. Sillä myöskin tietysti suurelta osilta huolehdittiin siitä, että se palautuminen ehti tapahtua ja näin vammariskit ja muut niin saataisiin mahdollisimman pieneksi. Silloin ei ollut niin paljon näitä palautumisjuomia kuin tänä päivänä on. No joo, ei ollut tuommoista valikoimaa, toki ei ollut, mutta ne oli ihan näitä perinteisiä vissyjä ja mehuja ja vettä ja ei mustikkakeiton ollut. Aikaan ohi. No joo, kyllä mustikkakeitto on hyvä edelleenkin, mutta ehkä se ei ole enää sillä tavalla siinä roolissa, mitä se oli. Mutta Mannu, meillä on yksi toivomus, eikö? Joo. Suomen yleisurheilu lähtisi nousuun ja se alkaisi tekemään kovaa tulosta ja nuoriso saataisiin urheilemaan. Myöskin silloin, kun sä oot
fyysisesti kunnossa, sä oot myös henkisesti kunnossa. Joo, näin se on, mutta tuota vielä tuohon sanoisin kuitenkin, että kyllä meillä on monelta osin niin kuin ihan valoisia näkymiä myöskin yleisurheilu, että ei panna ihan yleisurheilua nollaksi, mutta niin kuin varmaan tarkoitit, niin nämä perinteiset lajit, kyllä, että me saataisiin niistä, missä meillä on niin kuin historiaa ja monet ilonhetket, että sinne saataisiin niin kuin uuta boostia. Se vähän on vaan jännä juttu, kuinka se juoksu on se, mikä saa yleisön syttymään, kun on pitkän matkan juoksu ja sitä seurataan, ja kun siellä se siniristilipaitainen kaveri tai tyttö menee siellä keulilla. Mm. Se on vaan jännä, miten se saa sen syklin eteen. Kyllä. Eli yksi tärkeä asiahan on näissä kilpailujen järjestämisessä on aikataulun laatia, että se saa viihtyväksi sen kilpailun. Joo, ettei lähdetä kesken pois, että sinne sokeri pohjalle jää aina, että tuota, kyllä se näin on. Se on kuitenkin, tämä on viihdettä tämäkin. Ja liian pitkään ovat Suomen ennätykset ollut voimassa. Aivan liian pitkään näissä lajeissa, kyllä. No, kyllä. Hannu, tähän loppuun muutama kysymys, yhdellä sanalla vastaus. Urheilu. Urheilu on hieno ja tärkeä asia, kunhan se niin kuin osataan nähdä niin kuin oikeassa valossa ja toimia niin kuin eettisesti kestävällä pohjalla. Aurinko. No, kiva, niin kuin tälläkin hetkellä. Sitä tulin esimerkiksi täältä Fuengirolasta nyt hakemaan. Tainionkoski. Tainionkoski on minulle rakas paikka ja monia hyviä muistoja. Kiitos Hannu, oli mukava rupatella sinut. Nyt me aletaan syömään Karjalan miehen kanssa Karjalan paistia. Kiitos.